Lähdetään liikkeelle. Kuten kerroin jo tuossa vähän niin kuin webinaarietkojen aikana, niin tuohon chattiin olen kysynyt, että mistä päin tulet, voitte vastauksia sinne edelleen antaa. Siellä on myös linkit esitysmateriaaliin, joka on jaettu SlideShare-palveluun, sekä meillä on webinaarin taustakanava. Käykää sielläkin katsomassa, mitä sieltä löytyy. Tervetuloa vaan kaikille osallistujille ja lähdetään päivän teemassa liikkeelle. Eli osaaminen näkyväksi ja nimenomaan digitaalisin keinoin. Mun nimi on Pauliina Mäkelä ja olen toiminut nyt 5 vuotta koulutusyrittäjänä ja 11 vuotta olen ollut sosiaalisessa mediassa ja 19 vuotta olen vaikuttanut työelämässä. Ja mun oman yrityksen nimi on Kinda Oy ja se on perustettu heinäkuussa 2010 ja nettiosoite löytyy osoitteesta kinda.fi. Ja jaan tuolla Twitterin puolella sosiaaliseen mediaan liittyviä vinkkejä ja käytän siellä tämmöistä hashtagia kuin Kindasome. Ja kun olen käynyt ja ollut tuolla sosiaalisessa mediassa ja vaikuttanut siellä aika pitkään, niin silloin kun löysin tieni tuonne Twitterin puolelle, se tapahtui keväällä 2009, niin siinä kävi niin, että se oli niin hyvä se palvelu, että käytin sitä niin paljon, että muut Twitterin käyttäjät antoivat minulle lempinimen Suomen ensimmäinen Twitter-kuningatar. Se on todellakin lempinimi, joka on minulle annettu ja kannan sitä kiitollisena eteenpäin. Kiitos Riitta Raesmaa ja Eero Leppänen, kun he tämmöisen nimen antoivat. Ja oma taustani on se, että olen kansainvälisiä konferensseja järjestänyt Tampereella 90-luvulla. Ja sitten siirryin IT-alalle asiantuntijatehtäviin, eli työskentelin Nokian verkkopuolella 11 vuotta. Ja se tie, kuinka sitten päädyin koulutusyrittäjäksi, niin se meni niin, että sen 11 vuoden aikana kävin läpi 7 YT-neuvottelut. Ja silloin todellakin oli se tärkeää, että osaaminen tulee tehdyksi näkyväksi. Ja ensin ajattelin, kun 7 YT-neuvotteluissa päätin lähteä ja tehdä jotain muuta, niin ensin etsin työpaikkaa, että lähden tekemään jotain sosiaaliseen mediaan liittyvää, mutta silloin ei ollut vielä 2010 oikeastaan työpaikkoja liittyen sosiaaliseen mediaan. Se oli vain jotain hakukoneoptimointia tai vastaavaa. Joten olin menossa työpaikkahaastatteluun, mutta siinä aamuna, kun sinne piti mennä, soitinkin toimitusjohtajalle ja kerron, että en tulekaan haastatteluun. Ja hän kysyi, että miksi. Niin kerroin, että aionkin perustaa oman yrityksen ja lähden kouluttamaan sosiaalista mediaa. No hän oli heti, että no tule minullekin tänne, tätä meidän yritykseen kouluttamaan, että siitä rupesi tulla jo heti ensimmäisiä asiakkaitakin. Ja vielä se kerron, että kun me ollaan tässä nyt Suomen e-oppimiskeskuksen digitaalisen oppimisen webinaarisarjaa käydään läpi, niin oma kytkökseni tänne on se, että olin hanketoimijana avohankkeissa vuosina 2010 ja 2013. Eli tämän oman yrittäjyyden rinnalla tein osa-aikaisesti hanketyöskentelyä, ja yksi niistä työpaikoista oli myös Suomen e-oppimiskeskus. Ja tänä vuonna olen myös Some Awards 2016 kilpailun tuomarina. Käykäähän katsomassa someavars.fi ja äänestäkää sieltä sometekoja eteenpäin. Tästä kun puhutaan sosiaalisesta mediasta ja miten osaamista tehdään näkyväksi, niin itselleni todella tuo Twitterin käyttö on ollut yksi tärkeä väline. Ja kun puhutaan sosiaalisesta mediasta, niin jos ollaan Facebookin puolella, meillä voi olla yksi henkilökohtainen profiili, ja se on, millä mennään eteenpäin. Mutta Twitterin puolella sinulla voi olla niin monta tiliä, kuin sinulla on sähköpostiosoitteita. Eli itsellänikin on se oma päätili, eli Pauliina Mäkelä. Eli tällä tunnuksella olen myös kaikissa muissakin sosiaalisen median palveluissa. Eli ehkä ensimmäisenä vinkkinä voin sanoa sen, että pyri siihen, että kun luot itsellesi sosiaalisen median kanaviin profiileja, niin se tunnus olisi sama, jolloin olet helposti löydettävissä sieltä. Sitten sieltä löytyy yrityksen tili Kindafi, ja sitten löytyy myös kolmas tili, joka on uusin näistä, ja se on nimeltään Live-rapo. Ja sitä käytän siihen, kun käyn erilaisissa tapahtumissa, niin live-raportoin asioista ja käytän tätä tiliä, jotta siltä päätililtä en menetä niitä seuraajia. Koska siellä päätilillä tällä hetkellä on Pauliina Mäkelä-tilillä yli 12 000 seuraajaa. Sitten huomaatte, että tuolla näkyy myös linkki tuonne SlideShare-palveluun, jonne olen tosiaankin ladannut nämä tämänkin päivän diat jo valmiiksi. Se on erittäin merkittävä osa myöskin, että kuinka osaamista tehdään näkyväksi. Eli jos sinulla on esitysmateriaaleja tai jotakin julkaisuja, haluat vaikka esimerkiksi tehdä kirjan,
niin voit sen tehdä SlideShare-palvelun avulla PDF-muodossa. Sitten siinä Dian alareunassa on nuoli osoittamassa tuohon omaan tunnukseeni. Se on siinä sitä varten, että paitsi että itse kun käyn näissä erilaisissa tapahtumissa, niin teen tätä live-raportointia, niin myös koitan huomioida omissa dioissani sen, että ne on live-raportoitavissa. Eli kun itse teette tämmöisiä jotain esityksiä, niin laittakaa oma Twitter-tunnuksenne sinne johonkin selkeästi näkyviin, että siitä asiasta voidaan kertoa myös tuolla sosiaalisessa mediassa. Sitten meillä on tuossa näkyvissä tämän webinaarin taustakanava. Ja mä vien tätä hiirtä täällä yläreunassa. Teen vähän niin kuin tämmöistä jännää raaputusliikettä, koska jostain syystä, kun mä latasin nämä diat tänne, niin se haluaa peittää osan tuosta näkyvistä, mitä siinä diassa lukee. Ja tämä itse asiassa tuo mieleen sen, että kun aikanaan olin tulossa työelämään mukaan ja etsin töitä, niin yksi sellainen työtilanne oli se, että mulle tarjottiin työpaikkaa, että olisin ollut koko Suomessa 90-luvulla raaputettavien postikorttien tämmöinen myyntiedustaja. Niin nyt kun mä koitan aina sit laittaa näitä diojen tekstiä esiin niin, että mä liikutan hiirtä tuossa dian päällä, niin tämäkin työ tulee niinku mieleen siitä. Mutta tuossa tosiaan näkyvissä vielä toi taustakanava, että käykää sinne kirjoittamassa asioita näkyväksi ja katsomassa lisätietoja. Meillä on tänään nyt käytössä 4 eri osiota tai 4 eri teemaa. Ja mä käyn nämä läpi niin, että tämä asia, mikä mulla tässä on aina kohdallaan, eli miksi käytetään somea, mitä hyötyjä ja mahdollisuuksia se tuo, miksi teen oman osaamiseni näkyväksi ja miten sen teen, niin mä myös samalla kun mä käyn näitä läpi, niin mä esitän nämä kysymykset teille. Eli ensimmäinen kysymys teille, ja toivoisin, että laitatte sinne chattiin näkyviin vastauksia, niin miksi te käytätte sosiaalista mediaa? Mä mielelläni ottaisin vastauksia sinne näkyviin. Hyvä, hienoa. Sieltä Natalia pisti vastaukset liikkeelle. Laittakaa niitä vastauksia sieltä tulemaan. Mä lähden samalla käymään tässä läpi, mitä mä itse ajattelin tässä, kun mä valmistelin tätä esitystä. Eli ihan ensimmäisenä tulee mieleen se, että miksi somea käytetään, minkä takia se on niin kuin meille tärkeää. Niin tänä päivänä, 2015 vuonna, se on kansalaistaito. Eli me ymmärretään, mitä somessa tapahtuu ja mitä siellä tehdään. Ja niin kuin siellä kommentoidaan, se on tätä päivää, maailma ei ole ilman sitä. Aivan. Ja voi myös kommentoida sen ja sanoa, että jos ehdit ajatella, niin silloin ehdit myös käyttää sosiaalista mediaa. Ja tietenkin se, että siellä somessa ollaan mukana, niin on muutamia semmoisia pääkohtia, mitkä kannattaa muistaa. Eli että me ollaan todella läsnä siellä sosiaalisessa mediassa ja me ollaan avoimia. Eli me ollaan sillä tavalla siellä läsnä, kun se tuntuu meistä itsestä hyvältä. Ja me ollaan tietenkin aktiivisia ja autetaan ja ollaan hyödyksi. Samoin me ollaan vuorovaikutuksessa. Eli tässä samalla, kun mä tätä asiaa käyn läpi, niin musta on aivan ihanaa, kun te kerrotte niitä syitä, miksi te käytätte sosiaalista mediaa. Yhteydenpito ihmisten kanssa, tiedonjako, näkyvyyden lisääminen, benchmarkkaus, kommunikointi. Aivan loistavia asioita. Eli tavallaan tulee mieleen se, että muistetaan se vuorovaikutus siellä somessa. Vastataan ihmisten kysymyksiin ja keskustellaan. Ja myös se, että me tuotetaan itse, mutta myös jaetaan laadukasta sisältöä. Se, että sä tuotat vaikka blogikirjoituksen, niin älä jätä sitä siihen, vaan jaa sitä mahdollisimman moneen paikkaan, että sille blogikirjoitukselle tulee lukijoita. Ja samoin, että sen ei tarvitse olla pelkästään omaa sisältöä, vaan voit laittaa muidenkin sisältöjä eteenpäin. Ja myös sitten yksi tärkeä asia on se, että verkostoidu. Se on ihan tärkeä asia tänä päivänä. Eli voi melkein sanoa, että se on osa tämän päivän työelämää, että sinun tulee verkostoitua. Eli kun seuraat muita, olet silloin seuraaja. Ja kun olet seurattavissa, olet seurattu. Eli Facebookissa lähetetään kaveripyyntöjä, LinkedInissä lähetetään verkostoitumiskutsuja. Mutta sitten useampi somepalvelu, kuten esimerkiksi Twitter, Instagram, Periscope, nyt vain muutamia mainitakseni, ne perustuvat tähän seuraamisasiaan. Eli seurataan toisia ja ollaan seurattavissa. Tietenkin käyttäydy fiksusti on se selkein ja lyhyin neuvo, kuinka sosiaalisessa mediassa toimitaan. Tästäkin voitaisiin puhua paljon. Siitä löytyy lisää tietoa myöskin sitten tuolta niin kuin meidän muistiosta sieltä Tieken taustakanavalta.
Se, että me poimittaisiin itsellemme me sopivat yhteisöt ja tapahtumat, eli me voidaan verkossa toimia, mutta myös se, että me mennään eri tapahtumiin kasvotusten, se viestä meidän verkostoitumista ja oppimista eteenpäin. Ja tietenkin, että me kannustetaan muita mukaan, että me ole siellä yksin, niin nämä on ehkä niitä tärkeimpiä juttuja. Eli aivan loistavaa, kun te vastasitte ja kerroitte näitä mahdollisuuksia, että minkä takia te olette siellä mukana. Eli siellä esimerkiksi, että henkilökohtaisessa elämässä sosiaalisten suhteiden ylläpito ja sitten työpaikassa ja työelämässä, niin saadaan ne tapahtumat esille sinne julkisuuteen. Yhteistyötä, vaikuttamista, tiedon saamista, aivan loistavaa. Ohjataan opiskelijoita. Vielä jos mä kysyisin teiltä vielä lisää. Eli mitä hyötyjä ja mahdollisuuksia sosiaalinen media on teille tarjonnut, niin pistäkääpäs niitäkin vielä vähän näkyviin sinne. Mitä hyötyä ja mitä mahdollisuutta some on teille tarjonnut? Aivan loistavaa, laittakaa vastauksia tulemaan. Ja lähden tässä samalla käymään eteenpäin näitä. Se, mikä sieltä tuli jo vastauksena, niin kyllähän se ensimmäinen on tosiaan se, että tiedon hakeminen ja tämä nopea tiedon kulku, se on varmasti se, mikä on niin kuin auttanut paljon ihmisiä tässä maailmassa. Ja sekin taisi tulla siellä jo aikaisemmin täällä kommentointina, niin kyllähän se sähköpostin vähentäminen on tärkeä osa sitä, kun me käytetään sosiaalista mediaa. Sitten se, että kun me tehdään avointa sekä sisäistä että ulkoista viestintää, niin me annetaan mahdollisuus ihmisille olla mukana, kysyä, kyseenalaistaa, jakaa, vaikuttaa, osallistua ja myös osallistaa muita mukaan. Nämä olisi tärkeitä asioita, jotka kannattaisi muistaa, että meidän pitää tehdä sekä sisäistä että ulkoista viestintää. Sitten me voidaan oppia uusia asioita. Ja niin kuin Auli kommentoi, saadaan tietoa uusista koulutuksista. Eli esimerkiksi voit sosiaalisen median avulla saada vinkkejä, että mitä kirjoja kannattaisi lukea, jolloin sä saat tietoa siitä itsellesi, sun yleissivistys kasvaa, ja silloin myös lähdekritiikkikin parantuu omalla kohdalla. Eli medialukutaito paranee sen myötä. Ja myös niin kuin uusia maailmoja avautuu sen kautta. Verkostoituminen tuli mainittua tuossa jo. Sen avulla me saadaan paljon vertaistukea. Se on tärkeä asia. Sitä ei kannata unohtaa. Ja kun me ollaan toisten kanssa verkostoiduttu, me voidaan yhteistyöskennellä ja myös tehdä yhteistuotantoa. Muistelen lämmöllä tätä meidän yhteistä avohanketta, jossa Niinankin kanssa olemme työskennelleet yhdessä. Me tehtiin monenlaisia tuotoksia tämmöisellä yhteistyöskentelyn menetelmillä, esimerkiksi Google-dokumenteissa ja sitten tämmöisien verkkokokousvälineiden avulla. No keskustelut ja kokemukset, nehän on tärkeä osa sitä, mitä me saadaan sosiaalisen median kautta, ja se auttaa sitä meidän oman osaamisen näkyväksi tuomista, kun sä meet mukaan johonkin keskusteluun ja tarjoat myös sinne sen oman mielipiteesi. Ja tietenkin, mehän voidaan jakaa siellä elämyksiä, oivalluksia, ideoita, ja silloin tapahtuu monesti myös parastamista. Eli ei V-kirjaimella varastamista, vaan P-kirjaimella parastamista. Eli viedään jonkun antamaa ideaa oivallusta eteenpäin, lisätään siihen omia mausteita, silloin ne asiat menee hienosti eteenpäin. Tietenkin me saadaan uutisia ja me voidaan tehdä tiedotusta sosiaalisessa mediassa ja myös vaikuttaa siellä ja osallistua erilaisiin tilaisuuksiin. Ne voi olla globaaleja tilaisuuksia, joita me seurataan vaikka Twitterin välityksellä tai suuksia. Ja koska tämä on itselleni ollut tässä hyväksi tekemisessä tärkeä osa, niin että ollaan niissä tilaisuuksissa mukana, niin tehdään ne muistiinpanot sillä live-raportoinnilla. Eli palaan jälleen kerran, näytän nuolta tuonne alareunaan diassa, siellä näkyy se mun oma Twitter-tunnus. Eli tehdään se näkyväksi, kuka puhuu, kenelle sisältöä niin kuin tuotetaan, laitetaan tapahtumat, hashtagit näkyviin. Tehdään live-raportointia tilaisuudesta. Ja sitten sen jälkeen voidaan tehdä kuratointia. Eli kerätään talteen se tieto, mitä tapahtuman aikana on viestitelty tuolla somekanavilla, ja tehdään siitä kooste. Eli se voi olla esimerkiksi Storify-palvelu, mihin Twitter-viestit saa hienosti ja näpsäkästi laitettua tämmöiseksi koosteeksi. Tai sen voi tehdä blogiin myös. Sisältömarkkinointi on semmoinen sana, mistä paljon puhutaan. Eli sen sijaan, että me vaan markkinoitaisiin sitä, mitä meidän organisaatio tekee, niin sen sijaan tehdäänkin sisältömarkkinointi, eli tarjotaan meidän asiakkaille ja yhteistyökumppaneille, ja ketkä sitten meidän toiminnassa onkin mukana, niin hyvää sisältöä, mistä löytyy ratkaisuja ja vastauksia niiden asiakkaiden ja meidän niin kuin verkoston jäsenten niin kuin tilanteisiin. Ja sittenhän me voidaan sosiaalisessa mediassa seurata ammattialoja. Yksi tärkeä asia on myös ennakointi. Miten me voidaan ennakoida siinä meidän omassa työtilanteessa, että miten me voidaan mennä eteenpäin,
ja ehkä löytää uusia mahdollisuuksia, joidenkin kohti meidän kannattaa mennä. Että sä voit seurata omaa ammattialaa, mutta sä voit seurata myös muita ammattialoja. No sitten tulee tämä sana, henkilöbrändi. Aika moni sanoo, että no en mä nyt tiedä, ja en mä nyt kehtaa, ja en mä nyt osaa, ja ei tehdä tästä nyt numeroa. Oletteko te kuullut sellaista joskus, kun joku sanoo, että ei tää nyt, en mä nyt voi mitään tuo verkossa tehdä. Ja itse kun olen pitänyt LinkedInin koulutuksia, niin useamman kerran tulee vastaan se, että henkilö kertoo, että hän on saanut suosituksia, mutta hän ei ole laittanut niitä näkyviin. Sitten mä aina sanon, että miksi? Ilman muuta ne pitää laittaa näkyviin. Että sä näet, sä kerrot muille, missä sä oot hyvä ja minkälaisia suosituksia sä oot saanut. Ja tuossa kun nyt toi henkilöbrändi tekstinä näkyy, niin kyllähän me kaikki ollaan verkkopersoonia, me ollaan henkilöbrändejä. Meistä itsestä vaan riippuu se, että mitä me tuodaan esiin. Jos me tehdään Googlella omasta nimestä haku ja me ei pidetä siitä, mitä vastauksia tulee, silloin meidän täytyy tuottaa sinne hyvää sisältöä, että vaikka ne neljännen luokan hiihtokilpailutulokset putoo sinne jonnekin alemmas. Että meistä tulee se asiantuntija esiin, tehdään hyviä blokkauksia, jaetaan hyviä asioita eri somekanavissa. Sitten vielä tietenkin sen oman osaamisensa voi tehdä näkyväksi niin, että sulla on joku tietty tämmöinen niin kuin merkki, johon ihmiset kiinnittyy. Mulle se niin sanottu on toi punainen tupsulippalakki, joka mulla usein on päässä, ja siitä tiedetään, että siellä se Pauliina menee. Eli myöskin tämmöinen niin kuin ulkoiset merkit voi tuoda sitä omaa osaamista ja asiantuntijuutta näkyviin. Ja siitä me päästään rekrytointiin. Eli kun me puhutaan osaamisesta, niin kuinka me osataan rekrytoida ne hyvät tyypit sinne meille töihin? Miten me saadaan hyviä työkavereita? Niin jos sitä käytetään sosiaalista mediaa apuna, niin me voidaan rekrytoida ne hyvät tyypit, mutta myös sieltä toisesta näkökulmasta. Eli jos nämä hyvät tyypit kertoo itsestänsä ja tekee tämmöisiä hashtag somerekry-kampanjoita, niin me voidaankin löytää ne hyvät tyypit nopeastikin. Tänä päivänä on aika monta semmoista työpaikkaa, että niitä ei koskaan laiteta mihinkään virallisiin hakuihin. Ne menee vaan tuolla sosiaalisessa mediassa. Tästä syystä esimerkiksi itse jaan vähintään kerran viikossa, mutta monesti montakin kertaa viikossa avoimia työpaikkoja esimerkiksi Facebookissa ja Twitterissä, koska aina joku saattaa sen työpaikan siitä itsellensä saada, koska sitä ei tiedä, missä se työpaikka tällä hetkellä on. Tässä on vielä pitkä lista siitä, että esimerkiksi Twitterin puolella mitä kaikkea hyötyä ja erilaista näkökulmaa sieltä Twitterin kautta esimerkiksi saa. En lähde niitä nyt tän enempää käymään läpi, niistä monet tuli tuossa jo sanottua, mutta vaan niin kuin näkyvyyttä siihen, että oho, kyllä siellä voikin tehdä aika paljon asioita. Jotenka tavallaan yhteenvetona tästä voi sanoa se, että kun käytät sosiaalista mediaa ja kun näyt verkossa, niin se on osa sinun omaa ammatillista ja sosiaalista pääomaa, ja siihenhän me pyritään ilman muuta. No nyt mä kysyn sitten teiltä vielä, että miksi teen osaamiseni näkyväksi? Kertokaas hei, että minkä takia te olette siellä verkossa, miksi te käytätte tämmöisiä digitaalisia mahdollisuuksia, mitkä syyt on siihen, mikä se teidän motiivi on, että te laitatte sitä omaa osaamista näkyväksi. Minkälaisia vastauksia? No niin, eli juuri näin. Työnhaku ja mielenkiintoiset työmahdollisuudet pitää paikkansa. Eli ilman muuta, että kun me kerrotaan, mitä me osataan, missä me ollaan vahvoja, niin sen avulla me voidaan mahdollisesti löytää joku uusi tilaisuus, saada uusi työpaikka, uusi työtehtävä. Totta, Minsku sanoo sieltä hyvin, ammatillinen markkina-arvo ja asiantuntijuus, kyllä. Verkostoituminen, työtilaisuudet. Aivan. Niillä on todella iso merkitys, että se, että minkälaiset verkostot itselläsi ovat, niin sen avulla se sun oma viesti menee eteenpäin, mutta myös he voi kertoa sulle uusista mahdollisuuksista, mihinkä sä voisit lähteä mukaan. Mitäs muuta tulee vielä mieleen? Aika työpainotteista on tähän mennessä ollut. Tuleeko vielä muita vaihtoehtoja? Kanssaoppiminen, ihana sana, kyllä. Oman organisaation houkuttelevammaksi tekeminen sen myötä myös toki itseni. Aivan, se on ihan totta. Tehdään se oma organisaatio näkyväksi. Mäpäs näytän, mitä asioita mä mietin tuossa, kun mä mietin tätä vastausta omalla kohdalla. Eli meillä on joku tavoite, mitä kohti me mennään. Miksi me tehdään sitä osaamista näkyväksi? Ja se on se, mihin me mennään, sitä kohti. Se voi olla opinnot, se voi olla töihin liittyvä uusi työtehtävä, ylennys, johtotehtävä, uusi ammatti, uusi työpaikka. Mutta se voi olla yritystoimintaa, järjestötoimintaa, vapaaehtoistoimintaa, tai sitten se voi olla tämmöistä yhteiskunnallista, poliittista vaikuttamista, tai muuten vaan ihminen haluaa päästä jostain syystä niin kuin esille, että hei, täällä mä oon, kattokaa mua, mä oon olemassa.
niin motiivit voi olla monenlaisia. Onko jollain niin kuin mielessä, aika paljon teidän vastaukset oli niin kuin tuohon työelämään liittyvää, mutta mitä olette mieltä, onko vielä jotain semmoista, mitä ei nyt huomattu tässä käsitellä, niin kirjoittakaa vaan vastauksia edelleen, kiitos sinne. Tai mitä ajatuksia tämä herättää. Nimittäin meidän työelämä muuttuu koko ajan ja aika kovaa vauhtia. Sosiaalisen median myötä meille on tullut uusia ammatteja. Mä oon itse toiminut nettikätilönä, somekätilönä, yhteisömanagerina. Ja näistä lyhyesti selitteet, niin nettikätilö on se, joka laittaa niin kuin verkoston liikkeelle. Somekätilö jakaa tietoa somessa jostakin asiasta, mihin ihmiset voi lähteä mukaan. Ja yhteisömanageri pitää huolta organisaation somekanavista. Fasilitaattori voi olla myös verkostolla nimellä verkostofasilitaattori. Itse toimin sosiaalisen median asiantuntijana, kouluttajana sekä live-raportoijana. Jos jostakin tuntuu siltä, että nyt tarvittaisiin personal brand traineria, niin siinäkin voin muun muassa auttaa, jos vierihoitoa näiden asioiden äärellä tarvitsette. Mutta myös palvelurobottiohjaaja, 3D-tulostaja, 3D-kahvilanpitäjä ja Massive Open Online Course, eli MOOC-ohjaaja. Näitäkin ammattinimikkeitä on olemassa. Ja varmasti lisää tulee. Ja tämän päivän koululaiset, he eivät tiedä, mihin työhön he tulevat menemään, koska niitä ammatteja vielä ei ole olemassa. Mutta myöskin semmoinen asia, että me pyritään siihen, että kun sitä omaa osaamista tehdään näkyväksi, me saadaan näkyvyyttä, tunnettuutta ja löydettävyyttä. Ja siihen liittyen tässä muutama vinkki, että kuinka sitä näkyvyyttä saadaan lisää. Ilman muuta se läsnäolo, aktiivisuus ja vuorovaikutus siellä somessa ja eri verkon paikoissa, niin se on tärkeää. Se seuraaminen, kutsujen ja pyyntöjen lähettäminen, eli verkostoituminen kaikessa mahdollisissa tilanteissa. Itse mä arvannut jopa verkostoitumaan taksikuskien kanssa. Mä kysyn aina, käyttääkö he somea ja onko he Facebookissa, ja sitten vaihdetaan niin kuin tietoja. Koska sä voit aina verkostoitua, ja muista, että kun menet tilaisuuteen, ota aina jatkojohto mukaan, sillä saa aina uusia kavereita. Tekemällä laadukasta sisältömarkkinointia, jakamalla myös muiden sisältöjä, jopa kilpailijan, vaikka se joskus voi tuntua, että enkä mä en voi tehdä, niin ei kun sinne vaan laitatte eteenpäin menemään. Ja sitten se, että kaikin mahdollisen keinoin tekee sen oman osaamisen näkyväksi. No siitä päästään siihen, että no miten te teette? Kertokaapas nyt vielä. Miten te teette omaa osaamistanne näkyväksi? Mä haluan kuulla. Miten te olette toiminut tähän mennessä? Mistä teidät niin kuin löytää? Millä tavalla teidän osaaminen tulee näkyväksi? Mielellään otan niitä vastauksia. Ja mä samalla lähden käymään tätä eteenpäin. Eli se, että me ollaan sosiaalisessa mediassa mukana, niin se on meille henkilökohtainen ja jaettu oppimisympäristö. Kaikki Facebookin, Twitterin, LinkedInin ja monen muunkin palvelun, tavallaan ne etusivun uutisvirrat, niin se on sitä oppimisympäristöä. Me saadaan sieltä tietoa koko ajan. Mulle yksi tärkeimpiä paikkoja on Delicious, jonne mä linkitän kaikki mun tiedot, mitä mä löydän. Eli mä laitan linkit sinne talteen. Mutta tietenkin, jos nyt tuntuu siltä, että kyllä toi Pauliina menee niin kovaa vauhtia, ja huhhuh, ja infoähkökin niinku pukkaa tässä, että ei tässä pysy millään perässä, ja vauhti on niin hurjaa, niin mä lohdutan teitä, että se kuitenkin on aina kurkistusviestintää, kun me siellä somessa ollaan. Eli ei mitään hätää, jos et sä ehdi kaikkea näkymään, jos se on tärkeää, niin sä näet sen myöhemmin. Sieltä tulee hienoja vastauksia. Blogi, e-kirja, CC-lisensoidut materiaalit, LinkedIn-sivuryhmät, asiantuntijablogi, osallistuminen keskusteluihin oman alaan liittyen, työjutut ja verkostoituminen, aivan loistavaa, hienoa, jatkakaa vastauksia. Tästä digitaalisesta jalanjäljestäkin me puhuttiin jo tuossa, eli jos et pidä siitä, mitä sinusta näkyy tuo verkossa, tuota hyvää sisältöä, silloin siihen tulee hyvä se digitaalinen jalanjälki. Me tehdään käytännön lähityötä asiantuntijoina ja tietotyöläisinä. Eli välillä tulee se tunne, että me puhutaan etätyöstä, mutta kuten Anne Rongas on tämän termin ottanut käyttöön lähityö, mä pidän sitä tosi paljon. Nytkin mä teen lähityötä, mä oon omassa työhuoneessani, tää on lähityötä, vaikka te muut olette siellä nyt niin kuin etäällä. Ja samoin aitous ja maine, ne on tärkeitä asiantuntijan työssä. Niistä pidetään huolta. Jaetaan aidosti asioita, ollaan siellä läsnä, huolehditaan omasta hyvästä maineesta. Laitetaan se oma kokemus ja myös hiljainen tieto näkyviin. Tiedot, taidot, osaaminen, kaikki tämä pyritään saamaan näkyviin. Se on tärkeää. Ja 360 asteen verkkoelämä tarkoittaa sitä, että mitä sanot kertaa, mitä teet kertaa, kuka kuulee. Eli jos et sä verkostoidu, niin sit se on ihan sama, mitä sä sanot ja teet siellä somessa, koska kukaan ei näe sitä. Eli muista, että kiinnität huomiota, että
käytät selkeätä viestintää, teet asioita aktiivisesti, mutta myös verkostoidut. Ja tämä termi tulee täältä Tuija Aallon ja Marjukkajoen Uusisaaren löydy brändää itsesi verkossa kuvasta. Voitte siihen myöhemmin vaikka vielä tutustua tarkemmin. Siinä on jaeteltu tavallaan, että meillä on niin kuin 4 osaan alueeseen jaettu meidän oma työelämä tuolla verkossa. Eli on niin kuin ei-julkista ammatillista ja julkista ammatillista toimintaa, mutta sitten meillä on henkilökohtaista toimintaa, joka on yksityistä ja julkista. Ja toi kirja löytyy muuten ihan verkosta tuolta SlideShare-palvelusta. Linkki on siellä meidän muistiossa. Ja kun meillä on jaettua iloa, me saadaan vertaistukea. Ja kun meillä on jaettua onnistumista, meillä on hienoa tiimityöskentelyä ja me levitetään hyviä käytänteitä. Ja myös me saadaan jaetun asiantuntijuuden kautta tämmöinen yhteinen oppimis- ja työskentelytilanne. Eli ihmiset on erilaisissa tilanteissa, niin niissä päästään eteenpäin. Ja meille syntyy jaettua luottamusta, kun meillä on keskinäisiä suhteita ja meille syntyy yhteisö. Ja tässä vielä lisää siitä, että tietenkin meillä kaikilla on peruspohjakoulutus, jota me ollaan käyty läpi, mutta me voidaan sitten tehdä jatkokoulutusta ja tehdä tutkintoja. Me voidaan osaamista tuoda näkyviksi tämmöisillä ammattiosaamisen näytöillä ja myös osaamismerkeillä. Sitten meillä voi olla verkkosivut, sitten meillä voi olla erilaisia blogeja, oppimispäiväkirjablogia, asiantuntijablogia, videoblogia, jos se tuntuu itselle hyvältä. Sitten voi olla tämmöinen koontisivusto somekanavista, esimerkiksi about.me-sivu. Ja LinkedInin profiili on tosi tärkeä. Se on niin kuin ihan ykkönen, kun digitaalisin keinoin osaamista tehdään näkyväksi. Itsekin olen saanut työtehtäviä juuri tuon LinkedInin profiilin avulla. Visuaalisuus tänä päivänä, kuvat, videot ja live-striimaukset, niihin kannattaa panostaa, jos ne tuntuu itsestä hyvältä. Ja sitten, että me kehitetään näitä asioita eteenpäin, eli myös tehdään sitä vertaisoppimista, mikä tulikin tuossa chattivastauksessa jo mukana. Oppiminenonline.com oli tänä vuonna aivan loistava paikka, jossa kävin läpi 45 aluetta, joista sain näytöt ja hain osaamismerkit, eli osaan käyttää sosiaalista mediaa monella eri tavalla. Eli tässä on sanapilvi siitä, mitä kaikkea taitoa tein näkyviin. Meillä on paljon tutkintoja, meillä on paljon erilaisia koulutuksia, me saadaan niistä todistukset, mutta uskon, että osaamismerkit on sellainen asia, joka vie meidän niin kuin tätä näkyväksi tekemistä osaamisen alueelta tosi paljon eteenpäin. Eli pitäkää se korvan takana tämä osaamismerkit. Se varmasti niin kuin tulee lisääntymään vielä. Ja tämä oli tänä vuonna siis HAMKin, OAMKin ja Omnian yhteinen hanke, jossa tehtiin täydennyskoulutusta opettajille ammatillisessa mielessä pelillistämisen muodossa. Käykää katsomassa oppiminenonline.com. Ja vielä jos puhutaan niin kuin asiantuntijasta, että kuinka semmoinen henkilö voi tuoda sitä omaa vaikuttavuuttaan esiin, niin tietenkin se, että esiinnytään erilaisissa tilaisuuksissa, pidetään luentoja, puheita, koulutuksia, annetaan erilaisia mielipidelausuntoja, haastatteluja, tehdään julkaisuja, voidaan saada palkintoja. Sitten jotkut tietenkin mittaa asiantuntijuutta erilaisilla listauksilla ja onko tällä henkilöllä vaikka somessa tykkääjiä, seuraajia, faneja. Mutta kyllä myös meidän ikä ja ulkonäkö ja meidän tyyli kirjoittaa ja puhua, käyttää elekieltä, itsekin viuhdon täällä muuten käsejäni koko ajan ilmassa, ja erilaiset maneerit, niin se vaikuttaa siihen, miten vaikuttava asiantuntija on. Mutta voihan se asiantuntija tulla siitäkin, että pelkästään sukutausta ja sosiaalinen asema vaikuttaa siihen. Mä kannustan teitä siihen, että älkää istuko tiedon päällä, vaan laittakaa sitä eteenpäin. Ja muistakaa, me ollaan puhuttu, kuinka osaamista tehdään näkyväksi. Se on pitkä aika elinikä, kun me tehdään elinikäistä oppimista, tehdään asioita näkyväksi. Mutta jossain vaiheessa me tullaan tähän kohtaan jokainen meistä, ainakin toistaiseksi. Me emme ole vielä kuolemattomia. Eli nettiin on syntynyt jo virtuaalisia muistomerkkejä meidän läheisten muistelemiseksi, mutta me jokainen myös kohdataan tietyssä vaiheessa digitaalinen kuolema. Piipa Appanen on tehnyt tästä lopputyön. Jos googletatte digitaalinen kuolema, löydätte lisää tietoa. Eli kun te teette jossain vaiheessa elämäänne tästä fyysisen maailman tavaroista ja asioista testamenttia, niin muistakaa myös tehdä vastaava digitaalisille asioille. Mä sanon teille vielä, että kokeilkaa, oppikaa, soveltakaa asioita käytäntöön, löytäkää uusia asioita ja toimikaa rohkeasti. Ihanaa, kiitos oikein paljon. Kuten huomasitte, niin varmana tuli jo jollekin infoähky. Me pidettiin kovaa vauhtia ja mä halusin teitä osallistaa tähän mukaan näillä kysymyksillä. Mutta jos joku haluaa vielä jäädä linjoille, voidaan vielä sen verran jatkaa, että kysymyksille on vielä linjoille tähän jäämään. Ihan
Ihanaa, kiitos kaikille, kun te sieltä niin ihania kiitoksia laitatte tulemaan. Kiitos. Kiitos Natalia, Sanna, Laura, Karoliina, Pia, Tuija, Essi, Elina ja Mirva. Ihanaa, kiitos kaikille, kun te näin kiittelette siellä. Täällä just nimenomaan, kiitos Henri, kun sanot näin. Tarkoitus olikin, että mä vähän herätän teitä ja innostan teitä. Mä en voi kertoa kaikkea mahdollista, mutta jostain voi aina aloittaa. Tänään on hyvä päivä aloittaa. Menkää ja tehkää teidän osaaminen näkyväksi. Päivittäkää teidän LinkedInin profiilinne tai tehkää sellainen, jos ei sellaista vielä ole. Verkostoitukaa. Pistäkää kutsuja tulemaan minulle. Olen käytettävissä, jos haluatte tuolla verkon puolella jatkaa asioita, mutta saa kysyäkin, jos siltä tuntuu. Ihanaa, kiitos Pauliina. Tämä oli mitä mahtavin päätös meidän tämän vuoden webinaarisarjalle. Mä laitan tuohon chattiin kohta linkin meidän ensi vuoden webinaareihin, mutta tosiaan tässä ei ole nyt mikään kiire, eli kysymyksille on aikaa, jos jokin jäi mieleen pyörimään vielä. Ja tässä oli itse asiassa aika hauskaa se, että meillä oli tässä niin sanotut webinaarietkotkin, että sain siinä jo hieman ajatuksia lausua ääneen jo niiden kanssa, jotka oli paikalla vähän niin kuin tekniikkaakin testaamassa. Toi oli kiva kuulla, Laura, että sait tiedon tästä just ennen aloitusta niin Twitter-tililtä. Se on hieno juttu. Se on kiva, että niin kuin tietää, että kun sä jaat tietoa tuolla somessa, niin joku aina siihen tarttuu ja saa siitä jonkun uuden idean tai oppii jonkun jutun. No niinpä, älä muuta sano sattumaa. Ihan hienoa. Toi on niitä sattumahdollisuuksia, mistä on paljon puhuttu. Että niin kuin. Ja tavallaan se, että jos niin kuin nyt tuli semmoinen tunne, minkä sanoinkin, että tulee infoähkyä ja paljon asiaa, niin kyllä niihin voi aina palata. Ja niihin asioihin, niitä voi kysyä toiselta ja vertaisoppiminen on tärkeää. Et mä pidin tosi paljon siitä, että olitte aktiivisesti mukana tämän esityksen aikana, koska vaikka mä puhuinkin paljon asioita, niin mä haluan kuitenkin olla teidän kanssa tässä koko ajan vuorovaikutuksessa. Joo, ja Virve sieltä sanoo, että etkot oli loistava idea, olipa innostavaa. Kyllä, että niin kuin tavallaan tässä niin kuin itsekin aina oppii uudenlaisia asioita ja niin kuin haluaa testata ja kokeilla uusia juttuja. Et käykää tekin kokeilemassa. No, kiitos Kari, ihanaa, hyvä sisältö ja toteutus, kiva kuulla. Et itselläkin on se tilanne, että pikkuhiljaa se joululoma on sieltä alkamassa, niin tämä on ollut todella hienoa nyt, että meillä oli tämä webinaari tässä ja yhteinen hetki. Mutta jos haluatte kysyä jotain, niin kysykää ihmeessä. Otan mielelläni kysymyksiä vastaan, jos joku jäi mielen päälle. Mutta voidaan myös jatkaa sitten tuolla verkon puolella. Mä käyn tässä samalla kurkkaamassa, että tuliko tänne jotain kommentteja. Ei, siellä on vaan ihmiset on käynyt kirjoittamassa nimensä, että ketkä on käynyt tuolla katsomassa. Mutta voitte vaikka sinnekin sitten käydä vielä tuonne taustamuistioon vaikka kirjoittamassa kysymyksiä, jos siltä tuntuu, niin mä voin käydä sieltä vielä kurkkimassa loppuviikosta uudestaan sitä. Mutta hyvä. Mä kiitän kaikkia. Oli ihanaa olla teidän kanssa ja viettää tämä hetki. Puhuttiin osaamisesta ja kuinka se saadaan näkyväksi. Toivon saavani siellä teidän kaikki nyt verkkoon aktiivisesti mukaan ja tehkää se oma osaamisenne näkyväksi. Kiitos mun puolesta ja oikein hyvää joulua ja ihanaa uutta vuotta 2016. Kiitos Pauliina. Samoin täältä myös e-oppimiskeskuksen väeltä. Oikein hyvää joulun toivotukset ja mukavaa uutta vuotta. Toivottavasti on oppimista täynnä myös tuleva vuosi. Saadaanko muuten napata, Pauliina, toi sun loistava webinaari-etko-konsepti jatkossakin käyttöön? No niin, mainiota. Kiitos. Kyllä. Se oli hieno. Mutta tosiaan tallenne tulee tästä vielä ennen joulua jakoon ja mä laitan sen tuonne Facebook-tapahtumaan ja tuonne meidän SEOppikoulutusblogiin ja yritän kaikkiin niihin kanaviin sen jakaa, missä webinaarista on ennakkoonkin jaettu tietoa, niin löydätte sitten sen sieltä. Hyvä, hieno juttu. Kiitos kaikille. Tsemppiä jatkoon. Moi moi!